vittu! Siellä on saatana kissa siellä putkessa! Ei helvetti aggregaatti, älä vittu heiluta sitä! Jumalauta! Tää saatana saatua jo! Laske alas! Vittu! Vittu tää alkaa kuule pikkuhiljaa vituttamaan! Tulet pois sieltä! Saatana on tää saatana työmaa! Vittu Pete! Halo Pete! Halo? Paraneja saatana, ei vitsaat! Pete! No mitä? Ootko sä siellä? Siis missä sä taas luuhaat? Sun piti silittää paita ja ajaa nurmikko. Meidän pitää lähteä ihan kohta. Mikä kerke lähte, kun kissoja putkessa kaikki päin vittua? Ei hitto Pete, oot sä kännissä? Raaka juonut muuten taukokeppana, samanlaista joka päivä. Kirous saatana. Aina saatana kauhea tappelu ja taistelu. Pete, yritä nyt kuunnella. Pete, kuuntele nyt mua, mulla on asia. Kuuntele mua! Mutka nyt! Vittu! Okei, eli muija halusi nyt lähteä jonnekin. Eli hopi, hae sinä pullot ja vie noin vittuun. Kai tässä pikkuset kossut kerkee ottamaan. Pete, mitä sä heirut? Seurahuoneelle. Et me minnekään. Mä nyt seurahuoneelle, me menen joka päivä tekemään. Mitä sä oikeesti ajattelet? Meillä on vuosipäivä ja sä oot ollut niin hirveä, mä en kestä enää. Mitäs karaoke? Pete, mä pyydän, että nyt skarppaa tähän.